Minun nimeni on Niilo Kervinen. Jos kuulette puhun, että mie ja sie, niin se tulee tuolta Rovaniemeltä ja nyt on täällä Helsingissä ollut 9 vuotta. Oikeastaan koko ajan matkailualalla töissä, muutamaa harhalaukausta lukuun ottamatta. Tehnyt noin 10 vuotta töitä japanlaisten kanssa Suomessa, suomalaisten kanssa Japanissa, konsultoinut yrityksiä, mutta ennen kaikkea tuottanut kokemuksia japanlaisille, olivat ne sitten matkailualan matkailukuluttajia tai sitten yrityksiä. Tänään tarkastellaan virtuaalimatkailuun liittyviä yleisiä asioita, mitä siihen liittyy. Ja jotta päästään virtuaalimatkailuun asti, ensin olisi hyvä tarkastella, että mitä on hyvä matkailu. Mitä ovat hyvät matkakokemukset? Tästähän meillä on paljon kokemusta. Me ollaan Suomessa konseptoitu, tuotettu, tehty, teetetty, tuotu, opastettu, vaikka jos minkälaista asiaa. Nyt ensimmäisenä valitettavasti en muista firma, mutta näin tuolla Facebookissa julkaisun, jossa esiteltiin porojoogaa. Ja rovaniemeläisenä täytyy sanoa, että enpä ole sitäkään itse vielä kokenut ja odotan innolla, että pääsen sellaistakin kokemaan. Se mikä näissä minun kysymyksissäni tässä itseäni kiehtoo, on se, että mitä on hyvä matkailu. Totta kai me tiedetään, mitä matkailu, mutta mitä liittyy hyvään matkailuun? Me esitetään niitä kysymyksiä yrittäjinä itsellemme, me esitetään niitä kysymyksiä ehkä valtiollekin, minkälaista hyvää matkailua me pystytään tuottamaan, mihin meillä on rahkeita, varsinkin nyt koronan aikana ja sen jälkeen. No, sitten mennään ehkä vielä syvemmälle. Mitä kuuluu hyvään matkakokemukseen? Ja tässä on oikeastaan monta tarinaa, mistä olisi kiva kertoa. Ajanpuutteen vuoksi en kerro kaikkea, mutta muutaman nostan. Näistä kuvasarjoista näette, että osa näistä on, ei ehkä ole helppo hahmottaa, mutta osa näistä on Suomessa japanilaisten kanssa ja osa näistä on japanilaisten kanssa Suomessa. Ja oppaana Japanissa tai täällä Suomessa on ollut hyvin selkeää huomata, että matkailun liittyvä sosiaalisuus, matkailun liittyvät tyytyväisyyden tunteet ja itsensä toteuttamisen tunteet ovat yleensä niitä, mitkä jäävät elämään matkojen jälkeen. No, se, mitkä kiinnostaa, on se, että miten me saadaan suunniteltua ja tuotettua nämä kokemukset asiakkaille virtuaalisesti. Virtuaalimatkahan ei ole oikeastaan se tuote, millä me pelaamme, vaan me pelaamme sillä, että virtuaalisissa olosuhteissa me pääsemme tuottamaan asiakkaille samanlaisia kokemuksia, samanlaisia tunteita, tunnejälkiä kuin mitä he saisivat matkan kautta. Ja se on minusta yllättävän iso teko, että me saadaan tämän sisällä tuotua asiakkaille kokemuksia ja tunteita, jotka yleensä liitytään siihen, miltä tuntuu, kun ollaan käyty matkalla. Ja tässäpä tämä uutuus virtuaalimatkailussa viettää. Me puhutaan siis virtuaalimatkoista. Nämä on minun itseni ajatelmia ja hajatelmia. Virtuaalimatkailu on ikään kuin yläkäsite, jonka alla sitten voidaan puhua digimatkoista, digitoureista, online-matkoista, online-kokemuksista, virtuaalimatkoista. Minäkin käytän omista tuotteistani nimitystä virtuaalimatkat. Mutta sitten on myös online-opastus. Ja halusin ottaa sen opastuksen siitä matkasta irti, koska meillähän on netti täynnä mahtavia kokemuksia. Jos vaan laittaa kuulokkeet päähän ja katsoo YouTubesta 4K-videota, jossa on juonnettu kaunis matkakuva. Maailma on hyvin avonainen. Mutta mitä se tarkoittaa, kun me saadaan opas paikan päälle tähän minun viereeni? Ja mitä sitten, kun oppaalla on 20-50 asiakasta samassa ryhmässä, voitaisiin samalla ajatella, että nyt kun katson, kuinka monta ystävää, matkailijaa tänä aamuna täällä on, niin 110 näyttää nyt lasissa. Niin mitä se tarkoittaa, että minä opastaisin teitä esimerkiksi Japanissa, Lapissa tai vaikka Porvoossa?
Tämä kiinnostaa minua henkilökohtaisesti sekä sitten myös meidän uutta projektiamme Doyen Virtual Tour Agency. On hyvä olla netissä matka-agentuuri virtuaalisesti, ei tarvitse mitään lisenssejä, ei ole sitä varten vielä lanseerattu. Ja se mitä kuvailin äsken, niin me olemme yrittäneet alkaa yhdessä videolle nimisen tuotantoyhtiön kanssa toteuttaa ja organisoida näitä prosesseja, miten me saadaan niistä ei pelkästään korona-ajan puuhastelua, ei pelkästään taskurahaa sieltä sun täältä, vaan miten me saadaan tuotua näistä online virtuaalisista ryhmämatkoista tuote, joka kestää nyt tulevaisuudessa ja ohjailee matkailijoiden toimintaa tästä lähtien yleensä aina. Elikkä tuotantoyhtiön sekä matkailualan yhteiset ponnistelut ovat meidän puolellamme kyseessä. Meillä on ollut hyviä kokemuksia, meillä on ollut opinkokemuksia. Uskon, että saatte tänään kuulla muilta tarkemmin sitä, että mitä kaikkea se vaatii se itse toteuttaminen, virtuaalimatkan toteuttaminen, tuotteen laatiminen, niin en käytä siihen enempää aikaa. Tiedän, että sieltä on Ullis tulossa puhumaan myös ja tunnen Ulliksen ja tiedän, että sieltä tulee syvää kokemuksen rintaääntä. Yleensä osaamista, mitä näissä virtuaalimatkoissa tarvitaan, on perinteisesti matka- ja kokemussuunnittelu, mikä yleisesti meillä on hyvin hanskassa. Se, mikä meillä on ehkä toiselta alalta hyvin hanskassa, on tekninen fasilitointi. Miten viihdyttää asiakkaita tällaisen laatikon sisällä? Kuinka saada asiakkaat olemaan kiinnostuneita loppuun asti? Nämä yleensä virtuaalimatkatourit, mitä olen nähnyt ja millä olen itse mukana ja mitä me ollaan tehty, vaihtelee tunnista kahteen tuntiin. Ja silloin, kun ollaan oltu 2 tuntia matkalla Inarissa virtuaalisesti, ja sen jälkeen asiakkaat kysyvät vielä 1,5 tuntia erilaisia kysymyksiä. Silloin tietää, että okei, nyt tässä ollaan päästy sohasemaan muuraispesään nimeltä matkailuinnostus. Ja se tuntuu hyvältä. Ja se tuntuu siltä, että nyt ollaan saatu yhdistettyä kaikki tämä, mitä tässä on. 3 kohtaa, matka- ja kokemussuunnittelu, tekninen fasilitointi sekä myös itse nämä opastustaidot. Nämä kaikki ovat johtaneet 3 ydinajatukseen, joita olen pyöritellyt mielessäni viimeisen vuoden verran suurin piirtein. Kun meiltä otetaan kauniit maisemat virtuaalisessa ympäristössä pois, asiakkaat eivät pysty harhautumaan puutteellisen opastuksen kanssa katsellen kauniita maisemia. Siitä tilanteesta ei päästä karkuun. Siitä tilanteesta voi irtautua, joka on oppaalle heti tuntuva asia virtuaalimatkassa. Jos meillä olisi matka, jossa minä puhuisin tällaista monologia ja asiakkaat olisivat ilman kameroita mukana niin kuin te, niin ehkä mieluummin sanoisin heille, että hei, kattokaa muuten tämä video YouTubesta. Saatte siitä ihan yhtä lailla irti. Elikkä millä lailla me saamme tuotettua asiakkaille, meidän ystäville matkoille, kokemuksia virtuaalisesti? Siinä löytäydytään kiinni hetkien, yksittäisten pienien hetkien suunnitteluun. Yleensä kun puhutaan pakettimatkoista vaikka, on mahdotonta, liki mahdotonta saada suunniteltua asiakkaan viikko niin täydelliseksi, että yhtäkään säröä kokemuksiin ei tulisi. Kaikkea ei voida kontrolloida. Mutta 1–2 tunnin virtuaalimatkassa me pystytään tuottamaan ja toteuttamaan hyvin suunnitellut 3–4 huippukokemusta. Ja vieläpä sosiaalisesti, eli muiden kanssa yhdessä. Muiden kanssa yhdessä kokeminen vahvistaa kokemusta, oli sitten hyvään suuntaan tai huonoon suuntaan. Jos kiinnostaa aiheesta tietää, itse olen harjoittanut tätä elämän pituista koko elämän kattavaa opiskelua ja olen edelleen itsekin maisterivaiheen opiskelija. Itä-Suomessa opiskelen sosiaalipsykologiaa ja mikäs parempaa kuin yhdistää ryhmätoiminnan tunnistaminen,
sosiaalinen käyttäytyminen sekä matkailu. On selkeää, että meidän oppaiden taitoja ja virtuaalimatkoja tuottavien osapuolien taitoja joudutaan yhdistämään ja päivittämään. Ei välttämättä ole sanottua, että opas, joka on tottunut opastamaan kadulla ja kertomaan esimerkiksi kiinalaisryhmälle englanniksi faktoja, asioita, tarinoita, vaikka Esplanadilla tai Kuusamossa tai missä lie, niin sitten kun lyöttäydytäänkin tämmöiseen tilanteeseen, jossa ei pysty sanomaan, olkaa hyvä, katsokaa käteni osoittamaan suuntaan, niin täytyy miettiä tosi pitkälle, että mitä se tarkoittaa tämmöisessä tilanteessa, eli fasilitointia, moderointi, hostaustaitoja tarvitaan. Ja siinä hypätään, siinä se on semmoinen oppaan taitojen digiloikka. Ja uskon, että tämä tulee näkymään koulutuslisänä hyvin monessa matkailualan koulussa tulevaisuudessa täällä Suomessa. Toivottavasti jo ensi syksyllä. Se, mitä maailmalla tapahtuu, on suurta ja kaikkialla nähdään samanlaisia asioita tällä hetkellä. Tässä ote Airbnbin online-kokemuksista etusivulta. Olen käynyt kokeilemassa heidän konseptia. Maksetaan noin 10 euroa, 15 euroa, 20 euroa, tullaan tunniksi Zoomiin, päästään tietyn aiheen ääreen. Ja jos katsotte näitä, jos näette, pienellä on, mutta tässä edessä siniseen pukeutunut meksikolainen nainen kertoo, miten hän on kokki, kertoo, miten tehdään takoja meksikolaisen tyyliin. 4,98 tähteä, arvosteluja 23 000, yli 23 000 arvostelua. Tuosta ei huomaa, että onko se arvostelua vai kokijaa ylipäätänsä. Huikea määrä. Elikkä ollaan tavoitettu oikealla konseptilla oikeat asiakkaat. Kun ihmiset matkaisivat Meksikoon, mitä he haluavat kokea? Lokaalia ruokaa, paikallista ruokaa, paikallisten tekemänä, jopa vielä opetettuna. No nyt se on virtuaalisessa muodossa. Hyvä esimerkki tuotteesta. Amazon tekee sama. Amazon Explore. Voitte mennä vaikka New Yorkilaiseen huivikauppaan kauppatädin kanssa tai sedän kanssa katsomaan, että mitäs mammalle laitetaan jouluksi. Taas virtuaalinen esimerkki, päästään tekemään pieni matka käväisy kauppaan rapakon toisella puolella. Sitten Japanista yksi nosto, josta henkilökohtaisesti pidän, on Veltra-niminen yhtiö, joka tekee myös tuottaa online-matkoja. Kukin näistä kolmesta, ketä nyt olen maininnut, he eivät sinänsä tuota näitä kokemuksia, vaan sallivat tuottajien liittyä alustalle ja pääsevät tarjoamaan, myymään tätä tuotetta sitten näillä kyseisillä alustoilla. Olen ympyröinyt tämän Veltra Online Academy-sivuston otsikon. Itse kun puhun japania, puhunut noin 16 vuotta, niin on kiva käydä tutkimassa, mitä näistä heidän puolelta löytyy. Otsikossa lukee, kierretään maailmaa ollessamme kotona. Aika hyvä ytimikäs. Kierretään maailmaa ollessamme kotona. Uusia kohtaamisia, tunne uusi matkailun voima. Minusta hyviä kiteytyksiä, joka kertoo tästä virtuaalimatkailun viehättävyydestä. Se, mitä tarkoitan näillä sosiaalisilla tekijöillä ylipäätänsä, on oikeastaan kahdelta puolelta. Kuluttajilta sekä palveluntarjoajilta. Kuluttajan puolelta meidän täytyy tunnistaa, mitkä ovat nämä ryhmät, minkälaiset profiilit tulevat ylipäätänsä Suomeen, mitä he kokevat. Ja miten me pystymme samanlaisen kokemuksen näille ryhmille, pienille tai suurille, tuottamaan virtuaalisesti. Miten nämä ryhmät verkostoituvat, mistä he puhuvat, missä he puhuvat, missä he julkaisivat omia tarinoitaan. Siellä meidänkin täytyy olla. Tämä virtuaalimatka on erään meidän asiakkaamme palautteen mukaan sanoa, että olipa ihanaa saada tämmöistä matkailumentorointia oppaalta virtuaalisesti. Tuntuu siltä, että olimme Suomessa, vaikka emme olleet. Ja minusta tuli hauska sanonta tuo matkaamisen mentorointi.
Me opimme yhdessä ja taas saatiin hyvä yhdessä koettu kokemus vielä paremmaksi, koska siellä oltiin yhdessä. Asiakkaat voivat kommentoida hyviä puolia matkasta, joka todentaa matkaa kaikille samalla. Samoiten toimii niin, kun asiakkaat kommentoivat jotain ikävää ja pienessä tiiviissä Zoomissa kaikki sen kuuluvat, kaikki sen huomaavat. Totta. No olihan se vähän tällainen. Myös yhdessä koettu ikävä kokemus vahvistuu. Se, mitä palveluntarjoajan puolelta meidän täytyy omasta toiminnastamme huomata, poimia ne sosiaaliset asiat. Keitä me tutustutamme matkailijoille matkojen aikana? Kuten sanottua, jos haluttaisiin katsoa kauniita kuvia ja videoita ja oppia jotain, netti on sitä pullollaan. Meillä on niin paljon erilaista mediaa valmiina. Mutta mitä me pystytään oppaina palvelun tarjoajan tuottamaan ja kenelle me esitellään, jotta asiakkaille tulee tunne siitä, että vau, wow, nytpäs minä tunnenkin tuolta isäkenkäisten klubilta omistajan. Huikea. Meidän täytyy ymmärtää, miten me näytämme asioita. Meidän täytyy tuntea se asiakaskokemustilanne. Opas, joka ei ole koskaan opastanut ja haluaa alkaa tekemään virtuaalimatkailua, niin sanoisin, että tekee muutaman harjoitteen edes perheensä kanssa. Käykää kävelemässä Espalla ja oppikaa yhden patsaan tarina ja opastakaa se. Silloin te alatte ymmärtää, kuinka asiakkaat kokevat ja näkevät asioita opastuksen aikana. Editointi on tärkeää. Samalla lailla, miten me näytämme asioita, jotta se tuntuu kokemukselta jollekin toisille, jotka katsoo sitä. Ja tässä viimeisenä myöskin totta kai opastukseen liittyvät sosiaaliset taidot, fasilitointitaidot, joita näissä tilanteissa tarvitaan. Ehkä tämmöinen raflaava ja narsistinen slaidi. Opas on kokemisen sytyke, ja tässä on muutamia esimerkkejä viime vuodelta tai viimeisen vuoden aikana, jolloin erilaisia matkoja on tullut tehtyä kohta liki 50 tänne Suomeen japanlaisille. Me oppaat olemme niitä, jotka yhdistämme ihmisen paikkoihin, kulttuuriin ja siihen opittavaan asiaan, mitä matkoilla koetaan ylipäätänsä. Monille matkaryhmille täällä Suomessakin. Me oppaat olemme se, joka tuo sen kokemuksen lähemmäksi ihmistä, koska joillekin me olemme ainoa paikallinen ihminen, kenen kanssa on tullut juteltua enempää. Siinä yleisesti odotan innolla, mitä jatkossa tässä aamussa tulee vielä. Saadaan kuulla tarkkoja esimerkkejä toteutuksista ja kokemuksista. Olen ehdottomasti sitä mieltä, että ala on uusi, nouseva ja pysyvä. Virtuaalimatkailu tulee nostamaan päätään mitä vahvemmin täällä Suomessa. Me tulemme saamaan kaikki kilpailua lisää. Se on hyvä, sillä tässä ei ole reviirejä. Me emme voi ajatella reviirejä. Me voimme kilpailla siinä, että mitä me tuotamme, millä lailla me tarjoamme ja tuotamme ja toteutamme. Ja jos me pystymme tekemään tämän yhdessä, se on kaikki meille. Kotiinpäin. Olkaa yhteydessä ja verkostoidutaan. Kiitos teille kaikille, kun kuuntelitte.